Oikein mukavaa lauantai-aamua, hyvät katsojat. Tästä alkaa tämänkertainen Ykkösaamu. Tervetuloa mukaan ja matkaan. Tervetuloa myös kansanedustaja Harri Jallis Harkimo. Kiitos. Tänään olisi hyvä purjehduskeli, tai ainakin mukava semmoinen pieni plosis tuolla Helsingin edustalla. Sen sijaan päätitte panna koko maan sekaisin. Miksi? No, tai ainakin kokoomuksen. No siihen on monta syytä, mutta tietysti ensimmäinen syy on se, että mä haluan uudistaa politiikkaa. Se on ihan selkeä syy. Mun mielestä politiikkaa tehdään vanhanaikaisesti. Sitä on tehty 100 vuotta tällään ja siihen tarvitaan uusia elementtejä. Palataan hiukan tuohon torstaiseen tiedotustilaisuuteen, jossa oli 100 määrin suorastaan toimittajia. Tämä mun mielestä on reilua se, että koska mä oon kritisoinut aika paljon sitä tapaa, millä puoluetta johdetaan ja sitä tapaa, millä siellä toimitaan, niin mun mielestä on siinä mielessä reilu, että mä eroon sieltä, niin koska on monta semmoista asiaa, mistä mä en ole samaa mieltä. Sanoitte tuossa tilaisuudessa, että palaatte asiaan tulevaisuudessa tai sitten kun sen aika on, se aika on nyt. Joo. Liike nyt on tämän liikkeen, tai miksi sitä nyt pitäisi kutsua nimi. Joo. Mitä te ajatte takaa? No me halutaan tuoda ensinnäkin politiikkaan näkyvyyttä. Me halutaan tuoda uusia toimintatapoja. Me halutaan, että kunnioitetaan demokratiaa. Me halutaan kuulla ihmisiä. Me halutaan saada enemmän ihmisiä mukaan tähän. Politiikassa on se ongelma, että on vielä pieni klikki Suomessa, jolloin määrätyt toimintatavat, ne toimii määrätyllä tavalla. Ja demokratia ei kiinnosta, politiikka ei kiinnosta ihmisiä. Kun mä esimerkiksi mietin, että miten nuoriso ei kiinnosta politiikkaa. Ja ihmiset ei pääse mukaan siihen, koska me puhutaan eri lailla, me tehdään asioita vanhanaikaisesti ja me tarvitaan uusi ajatusmaailma tähän politiikkaan. No nyt jokainen tietysti miettii ja tiedätte itsekin aivan hyvin, että julkisuudessa on ehditty jo moneen kertaan käsitellä teidän motivaationne ja muut. Te olette kuulemma turhautunut, lisäksi olette narsisti ja sitten te olette suuttunut siitä, että teille ei annettu ministerin paikkaa. Mitäs, onko semmoinen paikka luvattu? No siitä mulla on eri käsitys kuin Orpolla, mutta sillä ei ole mitään merkitystä, mutta se milloin on mun mielestä merkitystä on sillä, että esimerkiksi tämä johtamistyyli, mistä mä puhuin, niin siinä ei ole mitään ongelmaa. Jos Orpo on tyytyväinen ja ryhmä on tyytyväinen, niin mä sanon vaan oman mielipiteeni siitä asiasta. Että eihän se ole syy niin kuin tähän mun lähtöön sieltä. Ja sitten toinen asia, niin että meidät on leimattu nyt jo niin kuin markkinaliberaaleiksi. Ketkä teidät muuten? No, me ollaan, silloin kun me lähdettiin tähän, tätä on tehty pidemmän aikaa, me ollaan tehty taloustutkimuksella tutkimus tästä asiasta ja me ollaan mietitty tätä asiaa aika paljon. Me ollaan tehty se erittäin pienessä ryhmässä. Me julkistetaan se nettisivuun, ne ihmiset, siellä on naisia mukana, jotka ei ole tunnettu julkisuudesta ja sitten siellä on miehistä, siellä on Enbuske ja Jungeria, jotka on ollut jo julkisuudessa ja niiden kanssa me ollaan mietitty tätä. Me ei olla haluttu puhua tästä kauhean paljon ihmisille, koska ettei tämä vuoda julkisuuteen. Ja esimerkiksi ei ole ketään kansanedustajaa, tähän ei ole pyydetty mukaan tähän liikkeeseen, koska me halutaan uudistaa niitä toimintatapoja, eikä me haluta tänne kauheita määrää semmoista poliittista voimaa tähän, koska silloin se menettää uskottavuuden. Jokainen, joka eduskunnan kuppilassa istuu, niin tietää, että te juttelette aika paljon vaikka Susanna Kosken kanssa. On puhuttu Elina Lepomäestä, Ville Rydmanista ja näistä muista kokoomuksen kansanedustajista, niin miksi te ette ole heitä pyytänyt tähän? No ne ei itse asiassa tiedä koko tästä asiasta. Siis eivät tiedä. Ne ei tiennyt tästä asiasta ennen kuin tämä tuli julkisuuteen, koska niin. Me ei olla kerrottu tästä kenellekään. He tulivat tietämään tämän niin kuin torstaina. Niin, mun mielestä se ei ole se oleellinen asia, tämä koko asia, se, että ketä tässä on mukana, vaan se asia, mitä me ajetaan. Ja me halutaan, että kaikki on tässä mukana. Että me halutaan ihmisiä tähän mukaan ja ei meillä ollut mitään tavoitetta edes saada näitä muita poliitikkoja mukaan. Siksi me ei olla puhuttu kenenkään kanssa. No silti minullekin jo viime viikolla kaupungilla joku vastaan tullessaan sanoi, että se hullu Harkimo kuvittelee olevansa joku Suomen Emmanuel Macron, niin kyllähän tästä joku on tiennyt.
No tietysti siitä on tiennyt, koska me ollaan kysytty neuvoa ja me ollaan keskusteltu erinäköisten ihmisten kanssa tästä asiasta. Ja totta kai mainostoimistossa ollaan tehty nämä tutkimukset ja kaikkea muuta. Niin kunhan tässä on ollut ryhmä, me ollaan tehty nettisivut, jotka aukeaa tänään liikenyt.fi:llä. Onko ne nettisivut muuten auki jo? Joo, ne aukeaa nyt. Siis nyt? Tällä hetkellä. Tällä hetkellä, joo. Ja siis kaikki ollaan tehty valmiiksi, totta kai, niin onhan tästä nyt tiennyt ihmiset, että totta kai se on voinut jostain tämmöisestä asiasta. No mitä niissä tutkimuksissa sitten kerrotaan? No, kun te olette tehnyt tutkimuksia, niin on tutkimuksissa kerrottu, että nyt tarvittaisiin tämmöinen harkimo. Ei ole harkimosta puhuttu mitään, vaan tutkimuksesta on tehty se, että politiikka on vanhanaikaista, politiikkaa pitää uudistaa, sinne tarvitaan... Yksi asia, joka tuli esille, että tarvitaan enemmän ihmisiä, joilla on työkokemusta ja tarvitaan enemmän asiantuntemusta ja kaikkea tämmöistä. Se tuli esille aika selvästi näissä tutkimuksissa. Te olette ollut 3 vuotta kansanedustajana ja ilmiselvästi jokainen näkee, että se ei ole kaikilta osin ollut ihan kivaa hommaa ja teitä on syytetty vähän, mitä se vanha sanonta nyt meneekään, että omiin muroihin ja niin edelleen. Niin no ensinnäkin yksi asia, joka sanotaan, että mä en ole pitkäjänteinen ja mä en pysty pitkäjänteiseen työhön. Mä oon purjehtunut yksin maailman ympäri ja kun mä purjehdin, niin totta kai se on pitkäjänteistä. Mä oon tehnyt isoja projekteja, mä oon tosi pitkäjänteinen tyyppi. Mutta silloin, kun ei tapahdu mitään, niin silloin se alkaa mua ärsyttää. Ja mä en ymmärrä sitä asiaa, että kun sanotaan, että politiikassa pitää olla tosi pitkäjänteinen, että siellä niitä muutoksia pitää saada nyt aikaiseksi, eikä 10 vuoden kuluttua. Mä en ymmärrä sitä, miksi niitä muutoksia ei voida tehdä nyt, että pitää koko ajan niin kuin ajatella, että odotetaan. Tämä meidän poliittinen systeemi... No mitä te haluatte? Tämä meidän poliittinen systeemi, tämä yritystukiryhmä on hyvä esimerkki, että meidän poliittinen systeemi ei saa muutoksia aikaiseksi. No mitä te haluaisitte tehdä? Vallankumouksen? Ei vallankumousta haluta tehdä. Me halutaan saada uusia asioita. Siellä on paljon semmoisia asioita, jotka me haluttaisiin tehdä. On paikallista sopimista, on tieliikennelaki, on yritystukijärjestelmä. Siellä on 1 000 000 asiaa, joita sä voit tehdä. Ja sitten on toinen asia, että tämä sote-uudistuskin on semmoinen asia, joka tietysti pitäisi saada tehtyä, mutta ei tällä tavalla. Puhutaan siitä kohta lisää. Mutta yksi henkilö, joka tässä nyt on tietysti... En ole missään ainakaan itse huomannut, että onko häneltä kysytty mitään. Jan Vapaavuori, joka suunnilleen joka välissä arvostelee tätä sote-uudistusta, niin oletteko te hänen kanssaan puhuttu? Ei ole puhuttu sanakaan tästä asiasta. Miksi hänen kanssaan. Eikö kannattaisi? No kyllähän mä nyt Vapaavuoren kanssa on muuten keskustellut, mutta Vapaavuori on kokoomuksen pormestari ja en mä näe mitään syytä, miksi mä tästä liikkeestä puhuisin hänen kanssaan. Anne Berner tuli vähän niin kuin ohituskaistalla ministeriksi, niin oliko teille tämmöistä ohituskaistaa tarjolla tai haaveilitteko sellaisesta? En mä sitä ajatellut ollenkaan silloin, kun mä lähdin politiikkaan. Mä ajattelin enemmän vai sitä. Vai mökätättekö te nyt sitä, että ei, kun teistä olisi pitänyt heti tulla ministeri? Aina etsitään joku syy tähän. Tietenkin heti. Mun homma on kysyä sitä. Joo, mutta se ei ole kysyä tähän mun lähtöä tähän ja se, että mä oon tullut just politiikkaan, sekin on vähän niin kuin niin ja näin. Totta kai mä oon enkä vuoden kansanedustaja ja Leena on ollut politiikassa 16 vuotta. Mä oon ollut tekemässä vaalikampanjaa, mä oon tavannut poliitikkoja, mä oon haastatellut poliitikkoja, mä oon tehnyt poliittista työtä siinä mielessä. Samalla lailla kuin sä teet poliittista työtä, että kyllä mä oon ollut sisällä tässä politiikassa, että mä ihan tyypillinen niin kuin ensimmäisen vuoden kansanedustaja. Onko Leena Harkimo muuten mukana tässä? Ei ole sille mä oon vaan ilmoittanut tämän asian ja esimerkiksi mun poika soitti mulle eilen, että sä voisit vähän kertoa, mitä sä puuhaat. Eli ei me olla haluttu... Kuka pojista? No vanhin poika, joka on kunnallisvaltuustossa. Mm. Me ollaan haluttu pitää tämä pienessä ryhmässä ja nyt me halutaan tähän ihmisiin mukaan. Me halutaan, että ihmiset ilmoittaa, ihmiset haluaa uudistaa. Meillä on semmoinen platformi tehty nettiin, että ihmiset voi sanoa mielipiteensä, ne voi helposti tulla mukaan siihen. Tämä on se juttu, mikä me halutaan tehdä, että ihmiset saa sanoa mieli. Ei voi olla niin, että demokratiassa sanotaan mielipide kerran vuodessa, kun kirjoitetaan nimilappu, että ketä äänestetään. Se pitää olla enemmän, siinä pitää olla enemmän vuorovaikutusta. Me halutaan kuulla enemmän ihmisiä. No tässä on kaiken maailman nimiä ollut pari päivää eri tiedotusvälineet täynnä. Kaikki eivät ole varmasti olleet edes samalta planeetalta ja osa on mennyt oikein ja ainakin yksi entinen toveri tulee kasvoillaan esiin.
Mikael Jungner, mikä teidät on saanut lähtemään poliittisen kimppaan Harri Harkimon kanssa? No varmaan tämmöinen yhteinen intohimo muuttaa sitä tapaa, jolla Suomessa päätöksentekoa tehdään. Mikä siinä on vika? Tällä hetkellä meillä on siis tällaisia vaikeitakin ongelmia ja sitten meillä on tosi paljon osaamista suomalaisissa. Ja nyt yksityisellä sektorilla tämä kohtaa, julkisella ei. Ja mun mielestä se johtuu siitä, että näiden ongelmien ja ihmisten asiantuntemuksen välillä on puolueet, jotka toimii tavalla, jotka pikemminkin vaikeuttaa kuin helpottaa näiden ongelmien ratkaisua. Eli se tapa, jolla politiikassa aika pieni piiri, aika pienellä keskustelulla tekee päätöksiä, jota sitten nämä puolueiden jäsenet selittää parhain päin, ja 99% suomalaisista seuraa katsomusta, niin tämä on tosi vanhanaikainen tapa päättää asioita. No tämmöisessä vanhakantaisessa ajattelussa tietysti Harkimo tulee jostakin oikealta, ehkä jopa kokoomuksen sisällä oikealta laidalta, ja te taas tulette sosiaalidemokraattien, no ehkä sosiaalidemokraateissa oikealta laidalta. No, pitääkö tämmöinen ajattelu kokonaan haudata, että on olemassa kokoomuslaisia ja demareita? No ensinnäkin tässä liikkeessä ajatus on se, että me halutaan niinku tuoda jotain uutta siihen tapaan, jolla tämä vuorovaikutus ihmisten ja ongelmien ja politiikan välillä tapahtuu. Ja silloin se, että mitä mä ajattelen tai mitä Jalis ajattelee, sillä ei ole hirveästi merkitystä, koska me ei ole puolue, vaan mulla on tämmöinen niinku alusta. Mutta joo, meillä on siis tässä liikkeessä tällaisia yleisiä arvoja, mitä me kaikki kunnioitetaan. Eli just tämä ilmastonmuutos, sen torjuminen, yksi heikossa asemassa olevista huolenpito, markkinatalous, yrittäjyys. Eli joo, nämä me jaetaan. Ja siinä on oikeastaan niin kuin meidän mielestä otettu parhaat palat näistä eri puolueista. Mutta ei me mitään väriä tunnusteta, eikä me haluta olla puolue, vaan tavallaan niin kuin, niin, löytää uusi tapa tehdä politiikkaa. Hauskempi tapa. Tätä on verrattu nyt tietysti Ranskaan ja Emmanuel Macroniin, niin koetteko itse, että tässä jotain Macronin oppeja haetaan tai ihannoidaan? Joo. No se Macron, hieno mies, mutta se on vähän eri juttu. Eli Macronhan tuli tavallaan ideologia edellä ja persona edellä. Nyt tässä meidän jutussa me tavallaan halutaan niin kuin muuttaa sitä tapaa, jolla politiikka tehdään. Tämä ei ole mikään niin kuin Jungnerin ja Harkimon show. Eikä tämä ole mikään niin kuin uusi tämmöinen ideologinen puolue, vaan tämä on tosiaan tällainen niin kuin käytännön remonttiliike, joka toivottavasti onnistuu muuttaa. Siis mä olisin itse ihan hemmetin onnellinen, jos vaikka vuoden päästä kaikki nykyiset puolueet toimisi ihan eri lailla kuin nyt, niin silloin voisi sanoa, että olisi onnistunut. Eli ei ole mitään puolueita vastaan, mutta se tapa, millä ne toimii, mun mielestä on vaan huono. No vanhojen demareiden mielestä te tietysti olette hylännyt kaikki periaatteet jo aikoja sitten, ja nyt tämä ei varmaan niin kuin millään tavalla kohenna osakkeita ne siellä suhteen, niin mitä te itse mietitte siihen, kun hyvin tiedätte, että vanhat demarit haukkuvat teitä jo nyt? No ei se mua niin kuin haittaa, että silloin kun lähtee muuttamaan maailmaa, niin eihän se niin mene, että kaikki on innossa, että jie muutetaan. Siis 10 vuotta sitten oli ihan sama tilanne, kun sanoin, että nyt kaikki Ylen sisällöt verkkoon kovasti vastustettiin ja haukuttiin ja pidettiin lapsellisena. Tässä on vähän sama, että mulla on semmoinen vahva tunne siitä, että nyt tämä pitäisi korjata. Ja totta hemmetissä kaikki perinteisten puolueiden jäsenet, osa innoissa, osa käsketysti haukkuu, ja se tavallaan niin kuuluu siihen asiaan, ei haukku haavaa tee, mutta mä toivon, että viimeistään syksyllä nekin alkaa hiffata, että hetkinen, että tähän kannattaa tarttua. Niin kuin sanoin, niin mä toivon, että nämä perinteiset puolueet niin uudistuisi tässä mukana, että se ei ole vain tämä liike, joka uudistaa. No te olette itse vanha puoluesihteeri, niin tuleeko tästä liikkeestä kuitenkin puolue ennen pitkään? Ei tule puolue. Siis Suomessa on 18 puoluetta. Ja ongelma on siinä, miten puolue toimii. Nyt jos tulisi 19 puolue, niin se ei ratkaisisi mitään ongelmia. Se vaan niin kuin syventäisi tätä peliteoreettista pelleilyä, mitä nyt niin kuin nähdään. Et sen takia tästä meidän liikkeestä ei tule puoluetta. Mutta totta kai, jos siis ihmiset innostuu ja sitten nämä perinteiset puolueet ei uudistu, niin hyvin voi tulla tämmöisiä Niinistö-tyyppisiä kansanliikkeitä ja sitä kautta ehdokkaita vaaleihin, mutta se ei ole sitten liike nyt vaan, joka siis niitä tekee puolueena, vaan se on liike nyt, joka auttaa näitä ei-poliittisia ihmisiä ottaa niin kuin tämä valta niille, joille se kuuluu, eli ihmisille. No nähdäänkö teidät itsenne ehdolla esimerkiksi ensi eduskuntavaaleissa? Toivottavasti ei. Siis mä oon ollut politiikassa 2 kertaa ja oikeastaan saanut kaikkea täysin tyytyväinen, enkä halua sinne takaisin, että nyt mä toivon, että nämä niin kuin nuoremmat ja vielä innostuneemmat suomalaiset niin kuin tarttuisi tähän ja he ottaisivat tämän politiikan rooliin. Mutta eihän sitä koskaan tiedä, että jos niin kuin tarvitaan, niin totta hemmetissä voi niin kuin
uhrautua, mutta et missään nimessä mä en ole pyrkimässä nyt eduskuntaan, että tässä halutaan uudistaa politiikkaa eikä luoda mitään uutta poliittista junior-uraa. Jos liikkeessä teille pitäisi keksiä joku titteli, niin mikä se olisi? Tuossa oli. Olisiko tämmöinen niin kuin, kannustaja? Joo, kannustaja. Kiitos. Kiitos. No niin, mistäs tämmöinen epäsäätyinen avioliitto Mikael Jungnerin kanssa syntyi? Teatterin viipissä vai? No mä en itse asiassa koskaan nähnyt sitä siellä teatterin viipissä, okay, kun mä en käy siellä kauhean usein, niin kerran vuodessa suunnilleen. Mutta meillä on samanlainen ajatusmaailma tässä, ja se perustuu paljon siihen, että meidän mielestä tämä puoluesysteemi on vanhanaikainen. Ja se, että sulla on joku kohderyhmä, esimerkiksi vihreillä on kohderyhmä, on ilmastonmuutos, ja demareilla on työntekijät, niin se on vanhanaikainen se kohderyhmä. Kaikkien pitää ajatella työntekijöitä, kaikkien pitää ajatella ilmastonmuutosta. Ja sitten kun nämä kohderyhmät tekee sitä viestiä sille omalle kohderyhmälleen, ja sitten kun ne neuvottelee niiden omien kohderyhmiensä ideologioista keskenään, niin sitten syntyy laihoja päätöksiä. Ja siksi mun mielestä tämä kohderyhmäajattelu pitäisi lopettaa ja ajatella enemmän niin kuin maan etua ja tehdä niitä päätöksiä maan takia, eikä vaan niille kohderyhmille. Et se on mun mielestä, niin kuin, sitä mä en ole koskaan tässä ymmärtänyt, koska mun mielestä vihreillä on hyviä ideoita, demareilla on hyviä ideoita ja kokoomuksella on hyviä ideoita ja kaikilla on hyviä ideoita. Mutta tämä perustuu enemmän siitä, että jos ollaan oppositiossa, niin sitten haukutaan kaikkea, mitä hallitus tekee, ja jos hallitus puhuu, niin ne haukkuu kaikkea, mitä oppositio tekee. Mun mielestä tämmöinen vähemmistöhallitusajatus ei ole huono ajatus, koska silloin joudutaan ottaa kaikki mukaan ja joudutaan neuvottelemaan päätöksistä. Ja se toimii hyvin Ruotsissa, tai hyvin ja hyvin. Se toimii Ruotsissa, toimii Tanskassa. Siinä olisi meillekin jotain. En mä näkisi sitä ollenkaan huonona asiana, koska silloin me saataisiin enemmän kaikki mukaan tähän. Mutta kaikilla liikkeillä tai puolueilla tai mitä ikinä nyt ovatkin, pitäisi olla jonkunlainen ajatusmaailma. Ja sitten teidäthän on nyt laitettu sinne oikeistoliberaalien lokeroon, niin suostutteko istumaan siihen? Se on ihan käsittämätön juttu, se oikeistoliberaali juttu. Että mä en ymmärrä, mistä semmoinen tullut, koska me ei ole koskaan niin kuin edes puhuttu mistä oikeistoliberaaliasiasta. Ja jos mä olisin oikeistoliberaali, niin mähän jäisin kokoomukseen. Jungnerhan sanoi tuossa, että heikompi osasista pidetään huolta. Mitä se tarkoittaa? Niin, mutta siis mä jatkan tätä asiaa vielä. Että jos mä olisin oikeistoliberaali, niin miksi mä en olisi jäänyt kokoomukseen? Mä en ole. Se ei ole meidän liikkeen tavoite ollenkaan. Että me ollaan totta, että heikommista me kannatetaan markkinoita tietysti, mutta heikommista pitää huolta. Ja ilmastonmuutos on yksi tärkeimpiä asioita. Että tässä on kaikki nämä asiat ja ne pitää huomioida kaikki silloin, kun tehdään päätöksiä. Että ei voida vaan ajatella sitä omaa kohderyhmää. Itse olette maininnut tässä, kun kaiken maailman nimiä on heitelty ja muita, niin jo torstaina sanotte, että Jetro Roostedt, kuka lieneekään, voisi sanoa, niin hän ei ainakaan ole mukana. Niin miltä tämä nimien heittely on maistunut? No se on tietysti vastustajien nimien heittely, että tämä menettäisi uskottavuutensa, niin on maininnut Jetro Roostedtin tässä. Koska se ei ole uskottava poliitikko, niin siksi ne haluaa menettää meiltä uskottavuuden ja sitten ne antaa Jetro Roostedtin nimen tähän. Sillä ei ole mitään tekemistä tämän asian kanssa. Mä teen sen kanssa, meillä on yhteinen yritys ja me ollaan tehty vähän asuntokauppaa sen kanssa. Se on ainoa asia, mitä meillä on yhteistä tässä. Niin mun mielestä tämä on ihan vaan niin kuin jonkun keksimä asia, että tämä menettäisiin uskottavuun. Jetro on hyvä tyyppi, mutta ei sillä ole mitään tekemistä liikkeen kanssa. Jotta pystyisi vaikuttamaan, niin pitäisi tietysti olla jotain vaikutusvaltaa. Jungner itse tuossa sanoi, että hän toivoo, että ei joutuisi kansanedustajaehdokkaaksi, niin tässä on nyt pieni epäsuhta, että miten ihmeessä voi vaikuttaa, jos ei halua edes osallistua eduskuntavaaleihin. No, aiotteko te osallistua? Mä en ole sitä päättänyt vielä, mutta totta kai sä voit vaikuttaa, jos sä oot liikkeessä mukana ja liikessä on paljon kansanedustajia ja sä voit olla niiden kanssa tekemisissä, niin totta kai sä pystyt silleenkin vaikuttaa. Mutta totta kai niin kun sehän tarvii, jos meistä joskus tulee semmoinen, että me halutaan kansanedustajaehdokkaita, niin silloin mä harkitsen tietysti, että lähdenkö mä mukaan vai en. Mä oon koko ajan sanonut, että mä mietin sitä asiaa vielä. Mutta se, mitä mä oon
kun mä mietin tätä asiaa, niin mä mietin sitä asiaa, että mä oikeastaan niin kuin mun pojille ja mun pojille velkaa sen, mulla on 13- ja 17-vuotiaat pojat, mä oon niille velkaa sen, että mä yritän tehdä jotain semmoisia asioita tässä maailmassa, josta niille voisi olla hyötyä tulevaisuudessa. Ja se on yksi syy, miksi mä lähdin tähän. Vähän lisää tästä, kiitos. Mitäs tarkoittaa? Et mitä, miksi et lähditte tähän poikienne takia? Niin, siis että mä lähden tähän niiden takia, että mä haluan niinku auttaa uudistaa tätä. Suomi tarvii uudistusta ja pitää ravistella tätä poliittista systeemiä. Ja pitää, sehän on niinku vanhanaikaista koko tämä systeemi, että jos sä ajattelet eduskuntaa esimerkiksi, niin siellä on tehty 100 vuotta nämä asiat ihan samalla tavalla. Kyllä sielläkin pitäisi keksiä uusia tapoja tehdä päätöksiä niin, että ne nopeutuisi ne päätökset. Ja nehän tietysti nopeutus myös sillä lailla, että niitä tehtäisiin vähän perusteellisemmin ja saataisiin ne nopeammin läpivietyä. Sitten mä haluaisin, että kaikki pystyisi vaikuttamaan niihin. No mitä tuumitte siitä, jos nyt sanon tällainen ikään kuin poliittisen historian ja politiikan tutkimuksen opiskelupohjalta, että kuulostaa aika naivilta idealismilta? Kaikki idealismit kuulostaa naivilta aina ennen kuin ne pannaan käytäntöön, mutta sitten kun ne pannaan käytäntöön, niin kyllä siitä syntyy sitten varmaan hyvä liike, että mä en usko siihen, että silloin, eihän tämä ole mikään idealismi. No, tämä on todellisuus. Jungner sanoi, että hän haluaisi olla, että jos joku titteli pitää olla, että hän on kannustaja, niin oletteko te sitten omasta mielestänne joku Macron? En ole Macron. Se on hyvä. Mä oon ideoitsija. Mä haluan ideoida. Mä oon aina ollut semmoinen, että mä en ole koskaan ollut toimitusjohtajana missään yrityksessäkään. Mä oon aina ollut ideona ja mä haluan tuoda uusia ideoita, uusia ajatuksia. Tässä on vähän samanlainen tapa, kun mä lähdin purjehtiin yksi maailman ympäri, niin kaikki sanoi, että mä en pääse maailman ympäri. Kun mä lähdin jokereihin, niin kaikki sanoi, että siitä ei tule mitään. Kun mä lähdin rakentamaan Hartwall-areenaa, niin kaikki sanoi, että siihen ei tule mitään. Pääsin, että mä itse uskon siihen, mitä mä teen, niin silloin mä saan jotain aikaiseksi. Mä haluan saada tässä jotain aikaiseksi. No katsotaan nyt sitten, että yksi asiahan tässä, mikä väistämättä tulee, kun vähän harrastetaan matematiikkaa, niin on tämä sote. Pääministeri Juha Sipilän mukaan hallitus kaatuu, jos sote-uudistusta ei saada toteutettua. Eilen kokoomuksen kansanedustaja Elina Lepomäki ilmoitti, että hän haluaa kaataa sote-uudistuksen. Hallitus ei kestä kovin monen kansanedustajan lipeämistä yhteisestä rintamasta, koska hallituspuolueilla on vain muutamien paikkojen enemmistö eduskunnassa. Se on tämän hallituksen suurin uudistus ja se on selvää, että tulos tai ulos, silloin se on muiden homma viedä loppuun, jos enemmistöä ei löydy. Muistaakseni sanoitte jo torstaina, että tarkoitus ei ole kaataa hallitusta eikä perustaa mitään oppositioa, mutta voihan se kaatua. Se voi kaatua, mutta toi nyt on pääministeri uhkailuja vaan, että kaikki pysyy ruodussa, mutta mun mielestä, niin jos tällä hetkellä pitäisi äänestää sotesta ja ei tule mitään lisätietoja siihen asiaan, niin mä äänestäisin sitä vastaan. Mun mielestä tämä meidän nykyaikainen systeemi, joka Suomessa tällä hetkellä pyörii, se on yksi Euroopan kustannustehokkain systeemi, joka meillä on tällä hetkellä. Ja mun mielestä valtion pitää kyllä, tai niin kuin julkisen sektorin pitää olla ajajan paikalla, koska he antaa sen rahan sinne. Ja sitten voi yksityisen sektorin kanssa tehdä yhteistyötä. Suomessa on kehitetty kaiken maailman mesoteja ja Karjalassa on tehty uusia sote-alueita, jotka toimii hyvin. Me voitaisiin kehittää niitä alueita, me voitaisiin tuoda lisää samantyyppisiä alueita Suomeen. Tässä on kauhean paljon ongelmia tässä uudessa systeemissä. Miksi meidän pitää romuttaa koko tämä vanha systeemi, jos meillä on paras erikoissairaanhoito melkein Euroopassa, niin meillä on tunnetusti hyvä erikoissairaanhoito. Mä en ymmärrä, miksi koko tämä vanha systeemi pitää romuttaa, rakentaa uusi platformi sinne, niin kuin maakuntamalli ja tehdä uutta byrokratiaa sinne. Ja se maksaa jumalattoman paljon. Palkkaharmonisointi jo maksaa 700 miljardia. Jos se laitetaan tähän vanhaan systeemiin, me saadaan aivan todella hieno sote. Juna on jo liikkeellä ja joka paikassa sanoo Vapaavuori, mitä hyvänsä, niin Helsingin virkamiehet ovat täyttä päätä valmistelemassa sote-uudistusta. Ja sanotaan, että tekemättäkään ei voi jättää.
Teidän mielestä voisi? Voisi, koska tätä vanhaa systeemiä pitää pystyä ihan hyvin kehittämään semmoiseksi. Eli nykysysteemi on hyvä? No, nykysysteemi... No, minkä takia tässä on sitten 10 vuotta puuhattu? Mä en sanonut, että nykysysteemi on hyvä, mutta nykysysteemiä pystyy kehittämään niin, että siitä tulee hyvä. Siellä on virkamiehiä, niitä on varmaan niin kuin tuhansia virkamiehiä tällä hetkellä valmistelemassa. Mutta nyt pitää muistaa, että ketkä tätä oikeasti kannattaa. Jos ajatellaan, että kokoomuksella on tällä hetkellä 20% kannatus, niin puolet niistä kannattaa sotea suunnilleen. Ja sitten on keskusta, niin aika pieni osa Suomesta kannattaa tänä päivänä tätä sotea. Ja tämä on yksi asia, että sitä pitäisi myös kuunnella. No mikä ratkaisee sen teidän kannan? Jos ei tule mitään uutta, niin mä äänestän vastaan. Jos ei tule mitään uutta semmoista, joka tekee, että esimerkiksi se palkkaharmonisaatio 700 miljoonaa-miljardi saadaan jotenkin selitettyä mulle. Yksi juttu, mitä mä ihmettelen tässä, mikä mulle ei koskaan soten aikana selvinnyt, on se, että millä tavalla säästetään tämä 3 miljardia, joka kustannuskehityksenä toivotaan, että sitä ei tule, niin millä tavalla se säästetään tähän? Koska mun mielestä tässä tulee 1,5 miljardia kustannuksia IT-systeemissä ja kaikki, mitä tämä byrokratia tuo, siirretään kaikki kiinteistöt sinne ja sitten tulee tämä palkkaharmonisaatio. Mä en niinku tajua, mistä se kustannussäästö tulee. No oletteko te valmis siihen, että kun te puhutte kaikista uusista digitalisaatiosta, joo, ja kaikista muista, että Suomen kansa voisi päättää vaikka netissä, että mitä tässä tehdään? Nyt on semmoinen, että meillähän tulee semmoinen platformi, jossa kansa saa sanoa joka viikko. Meillä tulee oma aihe sinne ja varmaan sote tulee olla yksi aihe jossain vaiheessa. Ja ne saa sanoa mielipiteensä siitä. Totta kai ne on suuntaa antavia, mutta kyllä kansaa pitää myös kuunnella tässä. No, jos 95% ihmisistä sanoo, että Sipooseen ei tarvita maakuntahallintoa, niin mitä Harkimo tekee? Sipooseen ei tarvita maakuntahallintoa. Sipoon terveydenhuolto toimii loistavasti. No, miten te uskotteko te sitä kansaa, jos te järjestätte jonkun nettipaneelin sen? No kyllä se pitää olla suuntaava. En mä niinku voi ymmärtää, miksi ihmisiä ei voi uskoa tässä. Mulle tulee niinku satoja viestejä joka päivä, että se sote pitäisi kaataa. Jotainhan tässä on, niinku, joku tässä on semmoinen, mitä mä en ymmärrä. Ekaksi, millä se 3 miljardia säästetään ja miten on päästy tähän tilanteeseen, missä suurin osa Suomen kansasta tehdään semmoinen uusi systeemi, jota Suomen kansa ei hyväksy. Mä en ymmärrä sitä. 105, Lepomäki 104, 100, Harkimo 103, onko muita? Siihen mä en pysty vastaamaan. Mä en ole niin kuin, enemmistö sulaa. Mun asia ei ole käydä puhumassa muille ihmisille sote vastaan. Mä enää halua järjestää mitään sote-kapinaryhmää. Mä haluan kertoa omat mielipiteeni tästä asiasta. Mä haluan tehdä oman päätökseni. Muut saa tehdä ihan mitä ne haluaa. Asia selvä. Hypätään 20 vuoden taakse. Tehdään pieni aikahyppy 90-luvulle. Silloin oli puolue nimeltään Nuorsuomalaiset. Nuorisuomalaisten kaikista tärkein tavoite on se, että verotusjärjestelmä ja sosiaalipolitiikka pitää uudistaa sillä tavalla, että työn tekeminen on houkutteleva vaihtoehto kaikissa elämäntilanteissa, että on kannusteita tehdä työtä. Työnantajalle täytyy olla helppoa ja joustavaa työllistää ihmisiä ja ihmisille täytyy olla palkitsevaa ja mielenkiintoista tehdä työtä. Ja nämä suuret, todella suuret muutokset ovat mahdollisia vain sillä tavalla, että meille syntyy uusi poliittinen kulttuuri, jossa kaikista tärkeintä on se, että poliittinen ja yhteiskunnallinen toimija on ihminen eikä puolue. Kun kansalaiset vaaleissa antavat valtakirjan päättäjille, he antavat sen kansanedustajille eikä puolueelle. Siinä oli tutkija, kansanedustaja Jukka Tarkka ja sitten toinen Nuorsuomalaisten kansanedustaja oli Risto E.J. Penttilä. Lehdistä olen lukenut, että Penttilä on mukana kimpassa, onko? Niin siis siltä, se on ollut mukana tässä siinä mielessä, että mä oon halunnut puhua sen kanssa, kun se on perustanut aikaisemmin puolueen, että ei se tule ole tässä niinku ehdokkaana tai mitenkään muuten mukana. Sitten mä oon kuunnellut sen ulkopoliittisia ja eurooppapoliittisia näkemyksiä. Se on se asia, millä tavalla se on ollut mukana. Se on ollut niinku asiantuntija, millä tavalla. On vähän kuitenkin niinku taustajoukoissa. No joo, taustajoukoissa siinä mielessä, mutta ei se ollut mukana tekemässä tätä niinku ideologiaa ja tätä, mitä me halutaan, tai tätä meidän platformia tai tätä muuta, vaan se on ollut antamassa neuvoa, miten tämmöistä poliittista liikettä tehdään. No koetteko olevana joku Nuorsuomalaisten uusi paluu?
ei meillä ole mitään tekemistä nuorsuomalaisten kanssa mun mielestä. Ei me haluta asemoitua mihinkään, ei me olla kokoomuksen kilpailija. Kyllä mä olisin huolissaan, jos mä olisin Antti Rinne kuin Orpo meidän liikkeestä. Että ei tämä ole mitenkään se, ei meillä ole mitään semmoista asemaa siinä puolueen. Me halutaan päästä pois siitä asemasta puoluekentässä. Sekin on ihan vanha. Teitä ei kuulemma kiinnosta tippaakaan käydä siellä kokoomuksen eduskuntaryhmässä, niin nythän tässä on taivas avautunut, kun olette vapaa herra. Joo, no siitä mä voin kertoa semmoisen asian, miksi mä yleensä lopetin sen käymisen siellä eduskuntaryhmässä. Mä olin ajatellut, että mä en tästä puhu enää, mutta mä nyt kerron sen tässä, kun kukaan muu ei saa tietää kuin sinä. Niin, kaksi viimeistä kokousta, kun mä kävin siellä, niin oli silloin, kun hallituksessa perussuomalaiset ja siniset tuli mukaan. Toisiksi viimeinen kokous oli, kun meille ilmoitettiin, että perussuomalaisten kanssa ei tehdä yhteistyötä. Siitä meillä ei ollut mitään sanomista sen asian kanssa. Ja sitten seuraava kokous oli, kun ilmoitettiin, että siniset jatkaa hallituksessa ja tässä kokoonpanossa. Ja siitä meiltä ei kysytty mitään. Niin silloin mä turhaudun siihen. Mä ajattelin, että jos emme näin tärkeisiin kysymyksiin päästä puuttumaan, niin silloin mulla ei kannata istua siellä. No kuka sitä kokoomuksen eduskuntaryhmää sitten pyörittää? No siis siitä mun mielestä, tai kokoomusta. No mun mielestä siitä on ihan turha mun enää keskustella, koska mä en kuulu kokoomukseen. Ja teidät on heitetty jo sieltä ulos tai itse lähditte. Mä lähdin sieltä ja mun mielestä se on hyvä asia, jos Orpo on tyytyväinen siihen johtamistyyliinsä ja ne eduskuntaryhmät, jäsenet on tyytyväisiä, miten se hoidetaan, niin se on tosi hyvä heille. Mä oon vaan sanonut oman mielipiteen. No minkä niminen titteli teille laitetaan sitten ensi viikon kyselytunnilla, jos sattuisi sitten avaamaan suun? Kansanedustaja Harkimo. Mutta teidän täytyy varmaan joku kansliaan ilmoittaa joku ryhmän nimi. Ei tarvitse ryhmän nimi, mutta tarvitse vaan muodostaa oma eduskuntaryhmä. Harkimon ryhmä. Joo, kyllä. Tämä selvä. Otetaan muutama yleisökysymys tähän. Niitä on tullut paljon ja ne on osaltaan aika mielenkiintoisia. Miten paljon pitää maksaa, että pääsee mukaan tähän teidän porukkaan? Ei mitään. Tämä ei ihan ilmaiseksi. Tämä ei ole niin kuin rahamiesten. Ei ole mitenkään rahaa. Täällä ei ole mitään rahakasta tekemistä. Okay. Kävikö niin, että purjehduksen ja jääkiekon ja kaiken maailman muun touhuamisen jälkeen politiikka ei sitten lopulta ollutkaan teidän lajinne? Mun mielestä se just on mun lajini. Siksi mä oon tässä mukana ja siksi mä istun tänään tässä sun kanssa ja selitän, miten mä haluan uudistaa politiikkaa. Ja mä oon intoa täynnä ja mä tykkään politiikasta. Mä en vaan tykkää siitä tavasta, miten sitä tehdään. Okei. Okay. Kiinnostaisiko tuo Sauli Niinistön homma enemmän? Nythän tiedetään, että Niinistöllä jossain vaiheessa toinen kierros on menossa. Niin mielestäni Sauli on mihin te tähtäätte? No en ainakaan presidentiksi. Sen mä voin sanoa ihan rehellisesti. Okei. No sitten on erittäin mielenkiintoinen kysymys. Tämä oli musta niin hauska, että se oli pakko ottaa tähän. Teettekö itse vappusimaa vai ostatteko ne kaupasta? No yleensä mun äiti on tehnyt vappusimaa silleen, että ne on just valmiina silloin, kun ne rusinat tulee siihen pintaan. Ja se on ollut tosi hyvää. Siirrytään sitten mielenkiintoiseen asiaan oikeastaan tämän yleisökysymyksen kautta. Arvaatte varmaan itsekin, että aika paljon on kysytty venäläisistä Hartwall-areenasta, tai mikä sen nimi nykyään nyt onkaan, ja jokereista. Miten on mahdollista, että teidän omat bisneksenne ovat niin riippuvaisia kansainvälisellä pakotelistalla olevista herroista, kuten Gennadi Timoshenko ja Roman Rottenberg? No nyt pitää muistaa tässä asiassa yksi juttu, että silloin kun mä lähdin tähän ja jokerit myytiin ja puolitettiin, mä jään omistaa 51%, joka oli mun ehdoton edellytys, niin silloin nämä herrat ei ollut pakotelistalla. Ja ne on tullut nyt sen jälkeen, kun mä oon tehnyt tämän kaupan tähän pakotelistalle. Ja mä oon miettinyt tätä asiaa paljon, mutta itse asiassa viime vuoden helmikuussa mä päätin, että mä luovun jokereista. Sitten kun jokerit on täyttänyt 50 vuotta ja kausi on loppu. Se ei liity mitenkään tähän pakotelistaan tai mihinkään muuhun, mutta mä oon 27 vuotta pyörittänyt jokereita. Ja mun mielestä nyt on se oikea aika irtautua jokereista. Siksi mä haluan nyt me etsitään semmoista ratkaisua, että me saadaan hyvä suomalainen koti jokereiden omistukselle. Ja mä uskon, että me saadaan tämä loppuun viety ennen kuin seuraava kausi alkaa. Eli mä oon irtautumassa siitä. Suomeksi sanottuna te myytte jokerit. Kyllä. Ostaja onko tiedossa?
No siinä on määrätty neuvottelua käyty, mutta sitä ei ole tehty valmiiksi. Mutta siihen, sille pitää löytää, jokerit pitää jatkaa ja sille pitää löytää hyviä koti. No, teillä on 51% jokereista, että te olette hallituksen puheenjohtajana. Joo. Siinä, niin paljonko tämmöisen Tapparan miehen pitäisi laittaa, että se irtoisi? No Tapparamiehiä ei oteta jokereja. Totta kai otetaan. Ei siinä ole sitä hintaa mietitty ollenkaan. Siinä mietitään enemmän sitä, että se saa hyvän kodin. Että se hinta ei ole tässä ratkaisevassa asemassa tässä ollenkaan. Ja totta kai mä silloin luovun mun toimista myös hallituksen puheenjohtajana ja muutenkin koko jokereissa. Mutta mulla on onneksi aitio siellä. Mä voin käydä katsoa jokereiden pelejä. Kuinka kiusallista teille on ollut se, että kun jokerit meni KHL ja sitten on tullut kaiken maailman Ukrainan sotaa ja pakotteita. Miten kiusallista teille on tämä yhteistyö venäläisten kanssa? No ei se mun mielestä ole, ei se tietysti ollut mukavaa, mutta mä oon ajatellut tätä niin kuin urheiluna, että urheilun jonkun pitää rakentaa siltoja Venäjälle ja mun mielestä urheilu on yksi hyvä tapa, millä niitä siltoja rakennetaan. No meidän naapureita ja meidän pitää olla niiden kanssa tekemisissä kuitenkin, että en mä ole pitänyt sitä niin kuin ongelmallisena jokereiden kohdalla, koska emme puututa mitenkään politiikkaan. Me ei ole politiikassa. Ja me tavataan suunnille kerran nämä venäläiset, jolloin me sovitaan nämä asiat. Jokerit pyörii ihan itsenäisesti yksin, että en mä ole nähnyt sitä. Kyllä mä enemmän olen nähnyt sen niin kuin mahdollisuutena viedä jokereita brändinä eteenpäin. Ja ihmisiähän meillä on ollut tosi paljon siellä katsomoissa ja me ollaan saatu hyvä fiilis siellä aikaiseksi ja suomalaiset kiekkoa eteenpäin. Et en mä ole ajatellut tätä poliittista aspektia tässä kauhean. Muut ihmiset ajattelee ehkä enemmän sitä. Kuinka paljon tällä jokereista luopumisella on tekemistä tämän Liike Nyt-hankkeen kanssa? No teettekö itsellenne siis tilaa? No siis tässä on enemmän kysymys siitä, että mä luovun muistakin bisneksistä aika paljon. Tässä on enemmän kysymys siitä, että koska mä päätin silloin luopua jokereista, niin se syy oli se, että mä olin tehnyt sitä tarpeeksi kauan. Ja jos on politiikassa, niin siihen pitää satsata täyspainoisesti. Ja sitten pitää vaan luopua jostain, että sä et voi kaikki asioita tehdä. Eli urheilu pois, politiikka sisään. Niin, tai ja sitten myös bisnes aika paljon pois. Että mulla ei oikeastaan ole kauhean paljon sen jälkeen, kun jokerit lähtee, niin mulla ei ole kauhean paljon semmoista bisnestä, mitä mä enää pyöritän sen jälkeen. No mitä sitä nyt puuhaatte? Nimititte itsenne ideoijaksi, niin mitä titteliä teistä kansanedustajan lisäksi pitäisi jatkossa käyttää? Eikö tuo kansanedustaja aika hieno? Enää ei voi sanoa, että liikemies Harkimo, jos teillä ei ole mitään bisneksiä. Niin, no se, ehkä tuo kansanedustaja kuitenkin aika monen titteli. Mun mielestä se on hieno titteli ja mä arvostan sitä, että mut on valittu kansanedustajaksi ja mä yritän tehdä parhaani siellä ja mä yritän tehdä töitä siellä sen eteen, sen luottamuksen eteen, mitä mä oon saanut ja mä haluan uudistaa politiikkaa. No ihan lyhyesti vielä, tässä tuli aikamoinen mediamylläkkä. Ja varmaan tuolla oven takanakin joku vielä saattaa kysyä jotain, niin yllättikö se? No kyllä se mut yllätti, niin kuin, että kun mä tulin silloin sinne, nyt kun mä tulin tähän haastatteluun, mä en ollut yhtään hermostunut, mutta sitten kun mä tulin tänne, silloin kun mä tulin sinne eduskuntataloon ja mä kävin ylös niitä rappusia ja mä näin niitä ihmisiä, niin mä ajattelin, että siellä on varmaan joku toinenkin kokous meneillään, mutta ne olikin kaikki tätä kokousta, että kyllä mä olin niin kuin, en mä elämässäni, mä oon aika monta lehdistötilaisuutta pitänyt, mutta en mä niin kuin noin isossa ole koskaan ollut. Että kyllä se yllätti mut. Harri Harkimo, kiitos haastattelusta. Kiitos. Kiitos myös teille, hyvät katsojat. Tässä oli tämänkertainen Ykkösaamu. Jatkamme taas ensi viikolla radiossa. Ja jos nyt yhtään oikein muistan, niin mielenkiintoinen vieras on ensi viikon lauantaina myös täällä. Taitaa olla Sauli Niinistö.